Hello! Ja kun te varmaan tiedätte minun sanat, niin nyt olisi maisteluvideota vuorossa. Ja no, ei mulla ole muuta. Tykätkää tuosta videosta. Muistakaa painaa mutia, tilatkaa kanava. Ja eipä muuta. Mennään videon pariin. Ensimmäisenä meillä olisi täällä hampurilainen. Ja nyt on iltainen. En tiedä mitä tässä tulee. Roskaruokaa syön illalla. Joten tää on kuumaa. No. On kuumaa. Mutta tää on hyvä. Ihan perfectoa kyllä. Mutta en saa mausta vielä. Saa mausta kyllä mitään selvää. Joten no, mä sanon tälle, että 5/5. Ja seuraava maistelutesti. Herkku. Seuraavana jättilindor. Ja nytten painakaa sitä peukkua motia. Tämä maksoi 13–12 euroa. Hyvä. Ja tämä nyt pitää saada auki tästä. Meidän pitää pääsetää tämä, koska tässä on mennä hetki. No niin, nyt tämä meidän karamelli aukeaa. Ihana karamelli aukeaa. Ja täältä paljastuu. Oi joku päivä tässäkin on vielä töitä. Nähdään vielä muutaman minuutin. En tiedä kauanko tässä menee, mutta muutama sekunti-minuutin päästä. Näin. Ja tällainen täältä paljastuu. Tällainen sisältö. Mä tykkään lindoreista. Se on perfecto. Lindorit, I love it. I like it. Ja kommentoikaa alas, jos tykkäättekö te lindoreista, koska nämä on perfecto. Ja tää on ihan hirveän kokoinen. Siis mun pääkin mahtuu tänne. Tää näyttää joltain tehtaassa olevalle virheelle ja kasvatetulle karkkipaperille sekä karkille. No, mä voisin sanoa, että 1700–875 perfecto. Ja nyt sitä motia painetaan, eikä peukkua alas, vaan motia, niin saat yhden. Jos painat motia, ja tää video saa 2500 tykkäystä, se saat, mä lähetän sille tästä purkista suklaan. Seuraava. Sitten olisi vuorossa sämpylä, mutta en tiedä mikä tahansa sämpylä, joten maistetaan.
Aika melon makuinen. Ja aika ovan makuinen. Sämpylä. Mä en tiedä mikä makukas se on. Mitä makukas se on? Juusta. Maistuu vähän jollekin. Miedolle chilikastikkeelle tää kyllä maistuu minun mielestäni. Mutta tää on hyvä. Mä sanon, että 4/5 on hyvä. Ja seuraavan pariin. Seuraavana pinkki. No käyttäkää teidän puhelin tai mikä nyt ikinä onkaan, mistä katsotaan tätä videota toistepäin, koska tää on Prime pinkki. Massa sittarissa K-kaupassa ja muuallakin. Kaikissa semmoisissa ton kaltaisissa kaupassa, Citriprisma, K-kaupat, marketit, sun muut. Aimia on siellä. Niin, nyt ette kommentoi tästä mitään, vaan minä sanon tämän, niin minä sanon tämän. Mennään maistelun pariin. No niin. Tää on hyvä. Tää maistuu vesimelonille, jonka päälle on kaadettu sokeria ja mansikoita. Ne syöt yhdessä. No, sanoisin ehkä 7/5 TikTok. Ja seuraavan pariin. Noin. Ja se on viimeisenä herkkunen niin se. Tai tää herkkua, mutta pikkuinen rahka. Kyllä varmaan mä sanon näitä pikkurahkauksia. Mä en avaa näitä millään muulla tavalla kuin tällä. Mä oon sanonut näitä ennenkin, mutta pitkään aikaan. Joten maistetaanpas tänään. Hyvä on tämäkin. Mä sanoisin ehkä... Mä sanon taas sen 7/5 Perfecto. Ja tää video oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa muttia tykkäystä. Tilatkaa kanava. 1, 2, 3, 4, 5 jakso kanavalla. Ja tältä erältä se olisi heissuli veissuli. Niin.